painavia puita, herra. Joo, siinä äskettäin tossa 4 kuormaa tukkia vein tuohon sahalle ja aamulla kun ensimmäisen kuorman vein sinne, niin ei ollut mittamies paikalla sinne, niin ei pystynyt mittaamaan kuormia. Ja siellä oli joku sairas homma, siellä oli, niin joutui odottelemaan, että sinne tulee eri mies. Ja siinä olisi joutunut tunterausen toista odottamaan siinä sahalla, niin se purettiin sitten pyöräkoneella siihen pihaan laittaa ne puut. Ja äsken kun vein kolmannen kuorman sitten sinne, niin sehän lastattiin sitten takaisin kyyttiin pyöräkoneella. Siinä oli semmonen, jonkun matkasta kuvasin sitä lastaushommaa. Siinä vaan se oli samalla sijalla, minne minä purin, niin se siitä pihalta kantoi sitten kyyttiin. Aamulliset tukit siinä, niin se oli purku ja kuorman teko, niin 18 minuuttia. Melkoinen velho on se pyöräkone, kun se melko kaukaa vielä kantoi siitä. Ei voi kun hattua nostaa tuommoiselle koneen miehelle. Se oli vähän niin kuin meistä riippumaton syy, että niitä ei saatu mitattua aamulla. Sehän meni siinä mielessä ihan oikein. Pikkusen on semmoinen matalia ja pitkiä pinoja sattunut täällä. Ne on tukkia tuossa kun lastanut, niin on oikein meinannut saada koko kuormaa yhdeltä sijolta yhdestä pinosta. Niin kaukana sitten nämä pinot. Eikä se mitään, jos olisi lähellä, onko ne sattunut vissiin tuon. Kun on nuo vallit kaataneet tältä mehtätiltä pois, niin se on vissiin tuo lumivallin mukaan, minkä ne on tuohon aaranneet, niin sen mukaan tehnyt pinoon, niin se on jäänyt sitten monta metriä liian kauas. No, kylläpä nämä tästä saapi, kun vähän pikkusen on linkku. Ei ihan laitoon kestä mennä, mutta vähän linkuttaa tuohon. Kiirettä tarvitse pitää kuorman kanssa. Siinä oli tuossa mehtatien alakupäässä tullut mikä porukka onkaan, niin tulivat tuolla höyryvaunun kanssa siihen sulattamaan rumpua auki, kun Melekalalla tulee tie yli vesi, siinä on suo on siinä toisella puolella tietä. Melekalalla tuli tie yli vettä sinne, niin ne tuli sulattelemaan sitä siinä. Minä niille sanoin, että ei muuta kuin alkakaan touhuamaan, että minä käyn hiljakkaan sen hakemassa kuorman täältä. On melko painava olosia. Sullitko? Ei ihan ähkökourallisia ole, niin 1100 kiloa.
No, nyt se ei. Siellä on joku haarapuu tietenkin, kun se ei. Ei kun siellä on tuo pohjapuu. Ei kun pohjapuu se ottaa kiinni. Miksi se ei mene? Pitäkää nyt noin pohjapuut tuota ottamaan. Yllättäähän niinku yllättää tuonne puolen väliin. No. Repimään tuolta, niin se tumpi nonnokan vettää matkassa ja sitten ne on kaikki tuota. Kaikki on ristironkkelissa. Joo, nyt tälläkin pystyy jo kemmiin viemään ihan oikeeta kuormia, kun on. Paripyörällinen kärry, niin sinnehän saapi viiä tuota 50 tonnia luvallisesti. No vielä vähän se siitä tuli. Jaana ei siihen kyllä kestä hirveetä enää laittaa tuohon napikko se tulla, että... Käyn vaikka kahtelemassa välillä noita... Siinä on nyt 16 800, se pitäis olla aika lailla... Aika lailla 28. Poro kävellyt tuossa. Ei oo hirveästi upottanut sorkakka. Ja aamulla hit tuossa minä kokkeilin niin tuota... Annapa tuon eri nipulle tuon vaakan, niin ei pysy rätingissä, että mitäs tuota... Ei yrittänytkään painua. Pinossa katoin minä, että pysyiköhän tuo tuolla vai ei. Tää huomennakin tulla tuota tänne ajamaan näitä tukkeja, se vielä lupasi pakkasia, vaan sitten se piti mennä vesisatteen puolelle jo keskiviikolle, kun se oli plussa asteita, niin ei tarvi enää varmaan tulla tänne.
vedetään, mä tulen nyt sievästi. Ei lyö, vaan työnnetä. Valaamis etutyvellinen kourallinen yksinä on vähän pitkällä tuossa. Ei tarvitse tyhjää klokkaa. Tuolla karatalle ja kojien välistä. Osta tämmönen siitä kyyttiin. Ne on jo punnittu. Se tuo yksi tuo on varmaan menokelekassa tuonne nivun taakse. Olla jo paine ja käydä melkein kahtomassa, mitä se näyttää tuo. Akseli painon tuolla autossa. Pannaan vielä tuonne laittaa. Tuolta. Pystyykö tuohon luottamaan tuohon vaakaan? Tukkeilla se kyllä piti aika hyvin. Tuossa on samannäköinen nippu siinäkin sitten on. Mutta siinä on lyhyemmät on tolopotit tuossa vai ei kestä tuohon laittaa. Vähillä akseleilla tuo auto.
aseet tupakasi. Tuo lipputanko se ei vielä, joko se kuuluisi tähän, onnistuisiko se laittaa tuohon. Katsotaan minkälaisia paineja se näyttää yksittäiselle lippuun. 50 kiloa. No ei se varmaan kaukana ole. Eikö niin, ei se onnistu tuohon laittaa, kun sehän ei saa olla ne niput tuota yhdessä. Tämä katkaista tuohon. Niinkin hölmö systeemi olemassa. Ei pystytä purkaan. Samanlailla vehkeillä purkaavat kuin täälläkin, silti ei pysty purkaan. Pari astetta lämmintä. Kyllä se tuo aurinko vaan niin melko lailla kuumottaa tuo ikkunan läpi. Siinä on sen näköjään kuivan näköisiä puita, että nämä ei paina mitään. Eikä ne paina. Näkee jo silmällä, että kevyyttä rulikkaa. Niinkö vielä oli, että joutuu tuota siirtämään tämä pahimmalleen tämä pinooli niin mataa. Matala tuo. Onpa siitä tuo kolomomentu keskelle tolppapuuksi. Mikä siellä on leukojen välissä, kun ei? Ei haluta mennä kiinni. Vaakasi minä vissiin. Niinkö se tuo liian pitkälle? Niin tämähän se vielä oli tuota joo operation. Annaanpa se siihen. Kuitenkin on niin sitkasta kun tyhjällä kooralla painat, niin se ei muuta kuin pomppaa vaan. Muistako otetaan ja ei se mene poikki näkyy
täydellä korolla, kun meni se nyt. Nyt se sopii kyytti. Se on jo yhden kerran punnittu. Ei tarvitse toistamiseen painaa. Samalla pyöräyttänyt on toisia lähemmäs, kun ne kerran liikkuu siellä. Ei tarvitse alkaa vipuamaan. Kun se tuon kauimmaisen tuolta ottaa. Tätä mä tuosta vähän noita haitalta pois. Jaksasko se nousta pystyyn tuo nippu? Se tulis tänne lähemmäs tuo puu. Tule. Ei se kääntö väärää suuntaan, mutta tuosta ottaa erilainen puu. Olisiko tuo niin iso, että se olisi tuossa visuusti kourassa. Sen puristaakin se oli justis. Onko vielä vähän, että se on ihan nokilla tuossa. Nyt eikö se meni liikaa. No. Oliko liian paksu puu, että se ei sukella tuonne? Tuon al meni se vissi. Siitä. Ja nyt se tuon vipu ei, että se karkkaa tuon vipupuukin tuon. No. Lujasti tarttuu kiinni, vähän tai vastustaa tuossa pikkusen hangen päässä tai hangen sisässä tuon puun päällä. Näyttää, että ei lähe ja sitten kun se löysää, niin se pomppaa taivaaseen. Pitääkö ne tästä urkkia nämä? Viimeiset tonnit. Alkaako piippaamaan ennakkovaroitusta. Tietää, että nyt tuota ollaan niinkö limiteillä jo. Herkele, kun paistaa tuo aurinko, tulee tuolta kuusien takkaa näkyville. Alkaa loimuttamaan sili. Thank you.
kumpi se tippuu ennemmin, tuo risu vaan tuo puu. Tuolla on vielä yksi koivun vänkkänä. Tulos 7 oikein on nytten. Sinusta tuntuu, että tuossa autossa on liikaa. Jaa semmonen kutiin. Mä näytän ilman vaakaamisia. Eihän nämä paljon tee, mutta siliin mä pystyn herjaamaan tuolla, että ottaa mukaan vähemmäksi. Siihen pikku hipistely. Mä käyn vielä kahtomassa, että luotanko minä tuohon vaakkaan vai mitä minä teen. Tai tohinko minä luottaa tuohon. Ennen kuin silmämääräisesti siinä on nyt tuota.